Mä tuun aina tosi surulliseksi, kun mä kuulen, että joku hirveästi olisi halunnut parisuhdetta, mutta on menettänyt toivon kokonaan, että en mä koskaan löydä ketään. Mä itse uskon vakaasti, että meille ihan kaikille on olemassa just se oikeanlainen sielunkumppani. Ja jos sä et millään meinaa löytää sitä, niin siihen on aina olemassa syy. Ja syihin on aina ratkaisu. Mä tällä videolla puhun vähän, että mitä ne syyt voi olla ja miten ne ratkaistaan. Mun nimi on Jenni Turku ja mä autan ihmisiä löytämään rakkautta ja vapautumaan traumoista. Olette ehkä huomannutkin, että joillekin on tosi helppoa löytää parisuhde, kun taas toisille se on niin hitsin vaikeaa, että ei vaan koskaan löydy ketään esimerkiksi treffeille tai ei tule ikinä mistään suhteesta mitään. Ja se voi tuntua tosi epäreilulta, varsinkin jos on kyseessä semmoinen ihminen, henkinen ihminen, joka on tehnyt vaikka paljon sisäistä työtäkin itsensä kanssa, on kohdattu tunnekipuja ja menneiden elämien juttuja ja ehkä käyty terapiassakin ja energiahoidoissa. Ja silti vaikka mitä yrittäisi, niin ei vaan ikinä tapahdu mitään. Ja usko pois, mä tiedän miltä se tuntuu, koska mä oon ollut yksi niistä ihmisistä. Mun oma historia on semmoinen, että mun on ollut aina tosi vaikea löytää kumppaneita. Silloin nuorena, kun muut kaverit seurusteli, niin mä en ikinä seurustellut, vaikka mä olisin halunnut, koska en mä vaan löytänyt ketään. Ne, kenestä mä kiinnostuin, niin ne ei kiinnostunut minusta. Ja sitten nuorena aikuisena mulla oli kaksi pidempää parisuhdetta. Ensimmäinen niistä oli oikeastaan ihan okei, mutta se päättyi sillä tavalla, että mä rakastuin toiseen ihmiseen ja se oli sitten ihan hirveä suhde. Ja se traumatisoi mua yllättävän paljon loppupeleissä. Mä tein tosi paljon sisäistä työtä sen jälkeen, että mä toivuin siitä suhteesta. Mutta siltikin mun oli sen jälkeen tosi vaikea avautua rakkaudelle ja löytää sitä rakkautta. Tuntuu, että se sama vanha kaava oikein aktivoitu se, että mun niinku maailmaan ei tule ketään. Mä löydä ketään mistään. Ja miten se ilmeni? No sillä, että jos mä olin esimerkiksi jossain sinkkuryhmissä tai deittiryhmissä, niin sieltä ei kerta kaikkiaan niin kuin löytynyt mulle oikein ketään edes treffeillä, siis tosi tosi harvoin. Ja jos mä sitten kiinnostuin jostain miehistä, niin taas oli se sama homma, että ei ne sitten kiinnostunut takaisin. Ja ne harvat, jotka osoitti kiinnostusta mua kohtaan, niin siinä kävi nopeasti ilmi, että ei olla yhtään sopivia toisillemme, tai sitten oli ihan hirveästi niitä red flaggeja, eli semmoisia varoitusmerkkejä ihan alusta lähtien. Ja oli niin kuin tosi hulluja tilanteitakin sen suhteen, että miten niin kuin mua ei huomattu. Esimerkiksi mä olin yhdessä tosi pienessä tapahtumassa ja siellä sitten näin semmoisen kiinnostavan miehen, johon mä olisin halunnut tutustua. Ja siellä käytännössä kaikki moikkaili toisiaan ja oli semmoinen hetki, että niin kuin käveltiin toisiamme vastaan semmoisella kapealla pihatiellä. Ei ollut ketään muita ihmisiä ympärillä. Ja mä niin kuin valmistauduin, että hei mä moikkaan tolle. Ja kun mä olin sanomassa moi, niin sitten se vaan käänsi pään pois ja musta tuntui, että se ihan aidosti ei nähnyt mua. Se oli jotenkin ihan niin kuin mua ei olisi ollut olemassakaan. Niin kuin, että siltä se tuntui, että mä en ole kertakaikkiaan olemassa näille harvoille miehille, joista mä olisin kiinnostunut. Ja se on ikään kuin mulla olisi ollut semmoinen energeettinen muuri siinä mun ympärillä, mistä rakkaus ei vaan pääse läpi. Ja jos sullekin ei rakkaus vaan tuu elämään, vaikka haluaisit, niin voit olla varma, että siinä on se energeettinen muuri. Silloin joku osa sinusta pelkää, että sua satutetaan. Ja sen takia se laittaa sen muurin siihen eteen. Ja se muuri johtuu käytännössä kahdesta asiasta, traumoista tai rajoittavista uskomuksista. Kipeät kokemukset elämässä aiheuttaa niitä traumoja. Ja tosi kiero juttu on se, että voit kuvitella, että sä oot käsitellyt vaikka jonkun trauman, mutta et sä sitten oikeasti olekaan tarpeeksi syvällisesti. Esimerkiksi keskusteluterapia tai asioiden ymmärtäminen, ymmärrä mistä joku johtuu, niin se ei riitä traumojen vapauttamiseen. Ne traumat elää siellä ihan kirjaimellisesti kehon tasolla, soluissa, solumuistissa ja syvällä alitajunnassa. Jotenka tietoisen mielen tasolla ei oikein voi niitä vapauttaa. Eli sä voit luulla, että sä oot toipunut jo vanhoista kivuliaista suhteista, mutta et kuitenkaan oo. Tai voi olla, että sä luulet, että sulla ei ole traumoja. Käytännössä meillä kaikilla on, vaikka me ei muistettaisi niitä. Niitä tulee tästä elämästä aivan erityisesti lapsuudesta. Sen takia kaikki terapeutit aina kyselee lapsuudesta. Se on klisee, mutta se on tärkeä juttu. Niitä traumoja voi tulla edellisistä elämistä,
Ja sitten tulee taakka siirtymää, eli me otetaan kannettavaksemme meidän vanhempien tunne, traumaa ja kipuja. Alitajuisesti tehdään se. Käytän taas itseäni esimerkkinä. Mulla oli semmoinen niin sanottu onnellinen lapsuus, niin mä luulin. Eli ei tapahtunut mitään kauhean normaalista poikkeavaa, ei mitään avioeroa, alkoholismia, väkivaltaa, ei mitään semmoista perheessä, hyvä perhe. Mutta silti mulla oli paljon traumaa, jotka aiheutti mulle noita ongelmia elämässä, erityisesti rakkauselämässä. Ja se isoin syy siihen oli paljastu myöhemmin, että etäinen isä. Enkä tarkoita, että mun isä olisi halunnut tarkoituksella olla pois, vaan kävi sille, että hän oli sairastanut salmonellan ja sen takia hän ei saanut tulla mukaan synnytyssairaalaan, kun mä synnyin. Eli mä ekan viikon olin täysin ilman isää ja sen jälkeen häntä kiellettiin ottamasta mua syliin. Ja sitä kesti noin kuukauden verran. Ne vauvan ja lapsen ihan ensimmäiset hetket täällä maailmassa on aivan älyttömän tärkeitä. Ja jos silloin jää muodostumatta semmoinen side omiin vanhempiin, mikä olisi kuulunut muodostua, niin se vaikuttaa niihin meidän ihmissuhteisiin sen jälkeen koko loppuelämän ajan yleensä. Ja jos sieltä tai muualta tulee traumaa, niin yleensä ihminen toistaa myöskin sitä traumaa elämässä uudelleen ja uudelleen. Minä toistin sitä sillä tavalla, että mä kiinnostuin niistä miehistä, jotka ei halunnut mun lähelle. Eli ne oli niin kuin se etäinen isä, joka ei ottanut mua syliin. Ja se sattui muuten tosi paljon niiden miesten kanssa. Ne aina triggeroi musta paljon tunteita. Ja sitten taas ne mun harvat parisuhteet, mitä oli, niin niissä toistui se semmoinen tunne kuitenkin siinä hyvässäkin, että mä en oikein saa semmoista syvää yhteyttä ja läheisyyttä tuohon toiseen ihmiseen, jota mä olisin kaivannut. Ja semmoinen yhteys mulla jäi muodostumatta sen mun oman isänkin kanssa valitettavasti. Eli minä toistin mun isäsuhdetta miesten kanssa. Toinen, minkä mä oon huomannut asiakkaissa, mikä traumatisoi aika paljon, niin jos on jouduttu keskoskaappiin, eli synnytty keskosena. Siis se on, mä en vastusta keskoskaappia, se on elintärkeää vauvoille, että he selviää hengissä joskus. Mutta siinä jää muodostumatta se tärkeä suhde äitiin, jonka pitäisi muodostua heti syntymän jälkeen. Vauvan täytyy päästä iholle ja syliin ja olemaan lähellä. Se on tosi, tosi tärkeää. Silloin kun ihmisellä on jotain vakavampaa traumaa, se saattaa olla täysin tiedostamaton, niin on huomannut, että se ei välttämättä uskalla haluta sitä, mitä oikeasti sydän tahtoisi. Ja silloin saattaa ajatella, että en mä halua parisuhdetta, että mä haluan olla yksin. Mutta oikeasti ei silloin edes uskalla haluta sitä parisuhdetta. Siihen liittyy jotain niin suurta kipua. Ja mä en nyt sano, että kaikilla liittyy traumaa siihen, jotka ei halua parisuhdetta. Ei kaikilla liity. Mutta on monia semmosia, jotka kuvittelee, että mä en edes halua, vaikka oikeasti haluaisi. Minähän luulin vielä yli neljäkymppisenä, että mä en niin kuin tarvii niin kauhean paljon kosketusta ja läheisyyttä. Jotenkin, totta kai mä oon aina tykännyt, että sitä on sitten kun parisuhteessa, mutta jotenkin niin kuin en mä ajatellut, että mä nyt sitä erityisemmin tarvitsisin. Mutta sitten kun mä olin päässyt niihin syviin traumoihin käsiksi ja vapauttunut niitä, niin mä tajusin, että hitto sentään, että kosketushan on mun semmoinen niin sanottu love language, eli niin kuin rakkauden kieli, millä minä ilmaisen rakkautta. Tosi, tosi, tosi elintärkeä juttu mulle. Mä en ollut tiennyt sitä nelikymppiseksi saakka, koska ne mun syvät traumat oli estänyt mua edes haluamasta sitä, mitä mä oikeasti halusin kaikista eniten. Se syvin trauma oli se, että mä en vauvana saanut sitä isän kosketusta. Sitä, mitä mä olisin kaikista eniten tarvinnut. Ja se kipu oli niin hirveä, että sen takia mä olin itseltäni kieltänyt sen tarpeen siihen kosketukseen myöhemmin koko aikuiselämäni ajan. No sitten toinen asia, mikä hankaloittaa parisuhteen ja rakkauden löytymistä, on ne rajoittavat uskomukset. Esimerkiksi ei ole olemassa onnellisia parisuhteita. Jos sä uskot niin, niin ei varmaan tee mieli löytää parisuhdetta. Tai sitten näitä kaikki miehet on sitä tätä ja tota seksin perässä ja vaikka mitä. Tai kaikki naiset haluaa vaan rahaa tai jotain tämmöistä. Tai mä en halua mennä nettitreffeille, koska netissä kaikki on varattuja tai huijareita tai mitä onkaan. Nämä ei ole totta. Ja rajoittavien uskomuksien kierros on siis se, että ne ei ole siis mitään niin kuin pelkkiä luuloja, vaan silloin kun sulla on semmoiset alitajuiset uskomukset, niin silloin ne itse asiassa luo sun elämää. Eli sä toistuvasti törmäät just semmoisiin ihmisiin ja niihin tilanteisiin,
Jolloin siis sikäli niin kuin niistä tulee totta, sulle se on ihan totta, sun maailmassa kaikki miehet pettää ja kaikki naiset haluaa vaan rahaa ja jne. Ja jos nämä asiat siellä sun sisimmässä, syvällä rajoittaa sua, niin silloin se voi olla ihan turha tehdä yhtään mitään, vaikka sä kuuluisit kaikkiin deittiryhmiin, sulla olisi kaikki parhaat deittiäpit ja mitä tekisit, niin tuut aina löytämään niitä samanlaisia tyyppejä, jotka pettää, jättää, kohtelee huonosti. Tai ehkä säkin toistat sitä, että ei löydy koskaan ketään. Parisuhteessahan toki aina on haasteita jonkun verran, kuitenkin ne peilaa ne sun kivut pintaan. Mutta on mahdollista löytää semmoinen suhde, missä sun on hyvä olla. Ja missä päästään yhdessä niiden ongelmien yli. Ja jossa se rakkaus ja yhteys ja kaikki luottamus ja turva vaan kasvaa koko ajan. Kun nämä sisäiset kipukohdat, eli traumat ja rajoittavat uskomukset vapautetaan, niin silloin vapautuu sinussa niin kuin sitä tilaa olla avoin rakkaudelle ja vastaanottaa ihan aidosti. Silloin alkaa tapahtua ja ihmiset ajautuu yhteen. Sä vedät puolees sitä oikeanlaista sielunkumppania. Ei tarvitse stressata siitä, että mihin deittiäppiin nyt pitäisi mennä tai pitääkö juosta jossain tapahtumissa. Asiat alkaa vaan tapahtua. Sun sisäinen viisaus ohjaa sut sinne, missä löydät sopivan ihmisen. Ja se on sitä vetovoiman lakia ja manifestointia ei traumoista käsin, vaan sun sielusta käsin. Ja silloin myöskin ratkee tämmöiset ongelmat, mihin mä törmään usein asiakkailla, niin kuin vaikka että naiset uskoo, että ei ole olemassa kovin monia henkisiä miehiä, että niitä on vaan vähän. Itse asiassa niitä on olemassa ihan tosi paljon, sä et ole vaan törmännyt niihin koskaan aikaisemmin. Ja nyt niitä alkaa sitten löytyä. Mä haluan kertoa sulle esimerkin, joka antaa sullekin toivoa. Olen kertonut ehkä tämän aikaisemminkin, mutta mä näin semmoisen dokkari, missä oli mies ja siltä puuttu raajat. Mä en muista, oliko siellä yksi raaja olemassa, joku jalka tai käsi, mutta vai puuttuko ne ihan kaikki tosissaan. Ja hän halusi löytää itselle elämänkumppanin ja netin kautta sitten yritti tavata naisia. Ja hän kävikin treffeillä tosi paljon, mutta hän ei kertonut siellä netissä, että hänellä on tämä fyysinen vamma. Eli ei tullut toisia treffejä. Ei ne naiset halunnut enää tavata ja mies oli katkera niille naisille ja katkeroitu muutenkin ja itse asiassa ihan masentuja, eikä sitten yrittänytkään vähän aikaa mitään. Mutta hän sai kasvatettua itsellään sitten semmoisen terveemmän itseluottamuksen ja yritti uudelleen sitä nettitreffailua ja laittoi ihan rehellisesti sinne. Hän oli sinut itsensä kanssa, laittoi rehellisesti, että muut puuttuu raajat. Ja yllätys, yllätys, ei ollutkaan enää parvia naisia siinä ympärillä chattailemassa ja treffeille menossa, mutta ne harvat, oliko niitä vaan yksi vai kaksi vai mitä, mutta siellä oli kuitenkin semmoinen nainen, jolla oli ihan okei, että miehellä ei ole raajoja, ja he tapas ja heistä tuli sitten puolisot toisille ja olivat onnellisia, onnellisina yhdessä. Niin tiedätkö, jos semmoinen mieskin, jolta puuttuu raajat, niin löytää itselleen just sen oikeanlaisen rakastavan, ihanan kumppanin, niin etköhän ihan varmasti sinäkin voi löytää jonkun, sullekin on se joku olemassa. Ja ihan varma juttu on se, että jos millään et ketään löydä, vaikka yrität, niin sä pidät silloin itse alitajuisesti sitä rakkautta loitolla, sitä oikeanlaista rakkautta. Sä et tee sitä välttämättä tietoisesti. Ja sitä ei ihan oikeasti voi koskaan tietää, että mistä se kumppani löytyy. Mun kumppani on mitä henkisin mies, oikeasti aivan ihana. Ja mistä löytyy? Tinderistä. Tämä on mun mielestä maailmankaikkeuden suurin vitsi. Mä en ollut yli vuoteen, pari vuoteen ehkä käynyt yksilläkään treffeillä ja tein sitä sisäistä työskentelyä ja tunsikin, että asiat on vähän eri tavalla mulla itselläni. Ja sitten jostain niin kuin tuli semmoinen ajatus, että me Tinderiin ja ekaksihan mä olin vähän, että mä nyt. Mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että no itse kokeillaan ja ei mennyt monta viikkoa, pariko viikkoa. Ja tätä henkistä miestä mä en olisi ikinä löytänyt mistään tuolta hörhötapahtumista, en tantra-messuilta, en henkisiltä festareilta, koska hän ei käy semmoisissa paikoissa tai ei ole aikaisemmin käynyt. Et se mun sisäinen viisaus vaan ohjasi mut sinne, missä tämä ihminen oli. Ei ole tosissaan ikinä kyse siitä, että mikä on paras deitti-appi ja missä ryhmässä on eniten henkisiä miehiä ja, tai naisia, vaan oikeasti kyse on vaan siitä, että miten auki sinä olet energialta ja alitajunnaltasi löytämään sen rakkauden. Kun olet auki, se löytyy automaattisesti, yllättävän helposti.
No niin, tässä oli näitä mun kokemuksia ja ajatuksia parisuhdeasioista. Se on haastava osa-alue, koska siellä sä yleensä toistat uudelleen niitä samoja ongelmia, jotka jollakin tavalla on toistoa sun menneistä kivuista. Ja sä et välttämättä ollenkaan ole tietoinen, mitä ne kivut on. Ja ne toistuvat ongelmat siis aiheuttaa sen, että sä et löydä parisuhdetta, et semmoista, jota sä kaipaisit. Jos sä itse oot jumissa tämän asian kanssa ja tarvit apua, niin ota ihmeessä yhteyttä. Mä teen asiakkaille semmoista rakkausvalmennusta, jossa selvitetään syvällisesti ne sun kipukohdat ja hoidetaan ne pois, jotta sinä alat vetää puoleesi sitä sun sielun kumppania, joka on sulle tarkoitettu. Mä otan nyt syksyllä taas uusia valmennettavia. Tämä on semmoisille motivoituneille ihmisille, jotka on todellakin valmiit nyt vihdoinkin luopumaan niistä sisäisistä esteistä. Mä laitan linkin tuohon videon alle, että mistä saat lisätietoa. Kiitos taas, kun katsoit videon. Ja kuten aina, niin kaikki kommentit on tosi tervetulleita. Ne auttaa kaikkia, jotka lukee niitä. Ne auttaa mua. Ne auttaa tätä videoa saamaan näkyvyyttä. Eli jätä mielellään joku kommentti. Ja olisi tosi mukavaa, jos tykkäät videosta. Tilaat mun kanavan ja jaat video vaikka jollekin sun kaverille. Ja jos sä haluat liittyä mun uutiskirjan listalle, niin sieltä saat heti käyttöön 2 ilmaista tunneharjoitusta, jolla voit lähteä sitä omaa tunnetyöskentelyä aloittelemaan. Mut kiitos sulle ja nähdään taas. Moikka!